Endokannabinoidijärjestelmä on yksi ihmisen laajimmista reseptoriverkostoista. Sen reseptoreita CB1 ja CB2 sijaitsee joka puolella ympäri kehoa. CB1-reseptorit sijaitsevat pääasiassa keskushermostossa. CB2-reseptorit sijaitsevat enimmäkseen immuunijärjestelmän kudoksissa. Ensimmäisenä löydetty ja eniten tutkittu sisäinen kannabinoidi on N-arakidonyylietanoliamidi, josta alettiin myöhemmin käyttää nimeä anandamidi. Nimi tulee sanskriitin kielen sanasta ananda, joka tarkoittaa autuutta, iloa ja onnellisuutta. Tämän myös onnellisuusmolekyyliksi kutsutun kannabinoidin ahdistusta ja masennusta lievittävät ominaisuudet näyttäisivät johtuvan anandamidin kyvystä lisätä neurogeneesiä, eli uusien hermosolujen syntymistä. Anandamidi, kuten kaikki hermoston välittäjäaineet, on kuitenkin haurasta ja kehossa nopeasti hajoavaa. Sen vuoksi se ei tuota jatkuvaa autuuden olotilaa. Tämän kehomme luontaisen endokannabinoidin anandamidin tuotantoa on kuitenkin helppo omatoimisesti lisätä. Yksi tehokkaimmista tavoista on liikunta. Aiemmin liikunnasta seuraavan mielialan kohentumisen uskottiin johtuvan virheellisesti endorfiineista. Treenien jälkeisen hyvän olon tuottamisen lisäksi anandamidi myös rentouttaa ja toimii kivun lievittäjänä. Lisäksi anandamidi auttaa urheilemista laajentamalla verisuonia ja keuhkoputkia. Jotta liikunnasta saisi endokannabinoidijärjestelmää aktivoivat hyödyt optimaalisimmin käyttöönsä, tarvitsee kuntoilla kohtalaisella tai intensiivisellä teholla vähintään 30 minuuttia viitenä päivänä viikossa. Liikunnan lisäksi vaikuttaa siltä, että myös suklaan syöminen lisäisi anandamidin tuotantoa. Ennen uskottiin erityisesti naisten himoitsevan suklaata sen suhteellisen suuren magnesiumpitoisuuden vuoksi, mutta nykyään suklaahimon uskotaan johtuvan anandamidista. Tiedemies Daniele Piomelli on löytänyt tummasta suklaasta 3 vahvasti anandamidia muistuttavaa yhdistettä. Piomelli arvelee, että osa suklaan makunautinnosta tulee anandamidin ja sen pilkkoutumista estävien N-asetyylietanoliamidien vaikutuksesta. Saadakseen eniten anandamidia suklaasta tulisi syödä tummaa suklaata, tai mikä vielä parempaa, kaakaopapuja, jotka ovat vähemmän prosessoituja kuin paraskin suklaa.